Hyvää iltaa, motherfucking katsoja pitkästä aikaa. Tätä hetkeä olemme odottaneet. Tänään teemme pienen pakan avauksen. Tällaisen paketin merkeissä. Let's open. Otammekin pienen katsauksen siihen, mitä meiltä aikaisemmin löytyi. Elikkä täältä löytyy halpa Kiinakopio Selänne ulkojääpaita. Sitten täältä löytyy Stadium Series Fanaticsin aito fanipaita. Tämä on oikein hieno, tykkään. Blanko, ei nimeä. Ja sitten täältä löytyy aito Ryan Getzlaffin 25-vuotis juhlapaita. Anaheimista tilattu aikanaan, kun oli tuo 25-vuotispäivä, eli 5 vuotta sitten. Oikein hieno paita. Pidän siitä kyllä. Ja nyt takaisin pakanavauksen pariin. Ja kuten olin sanomassa, niin nyt availlaan. Mitä? Kappas keppana. Mitähän se täältä tuokaan? Mitähän me täältä näemmekään? Täällä näkyy jotain numeroita. Oho. Oho. Mitä siellä näkyy? Tää on ehkä väärinpäin tää. Ei mua. No. Mikä maitaa? Oho. Oho. Pojalta. Oi. Oi. Mikä sieltä tulee? On se hieno. Hieno. No onhan se nyt hieno. Ai että, hyvän kokoinenkin. Että. Oo se. Ja turha odottaa lisää videoita hetkeä. Hyvästi.